kertuen ajan, niin tähän on Janne mukava kyllä päättää kausi vielä, kun rypistelee tämän toisen kierroksen huomisen kilpailu tuohon malliin. Niin kaverille kilautukset olla käytettynä. Se on ihan totta, täällä on kumminkin kilpailu ensimmäisen kierroksen kärki tulematta ja siellä on niin vahvoja kavereita, kuten tämä heti kyllä seuraava mies perään, niin vaikea on uskoa siihen, että kukaan näistä ei Janne ohi menisi. Janne Happonen kilpailun toistaiseksi paras suomalainen ensimmäisen kierroksen jälkeen, 9. oleva Janne Happonen, joka hyppäsi 211,5 metriä ja siinä tulee Janne Happonen ja nyt Janne Happosen onneksi hän hyppää hienosti, mutta toisekseen voimme myöskin sanoa tamperelaista huumoriryhmää kummelia mukaille, me ollaan hävitty tää peli. No, se on juuri näin kyllä. Happonen tässä kaimapojalta nyt tekee se peli selväksi, että se on tällä hypyllä selvä kyllä. Happonen tekee niin vahva ja hieno suorituksen kuin mitä on esittänyt pitkin kevättä, että ei mitään epäselvyyttä. Kumpi näistä Janneista on vahvempi tällä hetkellä, mutta tämä on upea juttu. On. Että Happoselle aivan upea juttu. Happonen menee kärkeen. Aivan tyylikkäästi ja meni vielä pitkällekin. Nyt Janne Happosen vuoro ja Happoselle tarjotaan kyllä aivan samantyyppistä tuulirakkoa kuin Kohillekin. Joten siinä mielessä Happosella erinomainen paikka parantaa vaikkapa omaa ennätystään. 216,5 metriä on nimittäin eilen kuudenneksi hypänneen Happosen oma ennätys. Ja hienosti tulee Happonen! Loistavaa hyppy! Aivan loistava hyppy ja tuolla hyppyllä mennään tämän kilpailun kärkeen. Tätä Janne haki, niin kuin sen Tommikin sanoi eilisen kilpailun jälkeen, niin Jannella on ollut paljon ylimääräistä yritystä hypyssä, kun haluaisi hypätä ennätyksensä joka kierroksella, mutta nyt sitä herkkua on tarjolla. On, ihana hyppy! Loistava tuulirako sattuu ja Janne on tällä hetkellä niin vahvassa vireessä, että silloin kun tollainen tilaisuus tarjotaan, niin Janne sen osaa tällä hetkellä käyttää ja nyt saa Janne niitä elämyksiä, mitä ainoastaan Planitsassa on mahdollista saada. Ja kyllä olisi syytä vähän pistää suun pieniä ylöspäin. Hymyilepäs nyt pikkaisen Janne. Loistavaa veto. 220 voittoa Janne Happoselle. Ja nyt on Janne Happonen sitten elämänsä paikassa. Yksi maailmankapossakilpailun voitto hänellä on plakkarissaan. Mutta tuleeko tästä toinen? Mäkien kuninkaassa Planitsan lentomäessä Happonen tulee. Hienosti tulee Happonen ja on kova jätkä tämä Happonen ja siellä on sitten Pätärin Karit ja kumppanit todella iloisia, nimittäin uusi suomalainen mäkitähti on syttynyt vihon viimeistään nyt, 226,5 metriä, siinä on voittohyppy. Täytyy sanoa, että todella räväkkä suoritus kyllä nuorelta Pujon pojalta. Näyttää sen, että nyt on kasvanut Janne kyllä niin suuriin saappaisiin, että on valmis voittamaan näitä kisoja ja tekee sen kyllä upeimmassa mahdollisessa paikkaa. Maailman suurimmassa hyppyrimäessä kukistaa kaikki maailmankapin kärkinimet ja näyttää sen, että Janne Happonen kuuluu siihen kastiin ja sinne on tullut uusi nimi. Kyllä, Janne Happonen ja kyllä täytyy vain ihmetellä tuota Janne nimeä myöskin tässä tilanteessa, nimittäin Janne Ahonen. Hän on kiistatta suuri tähti edelleenkin ja tässä on sitten varmasti tuleviksi vuosiksi Ahosellekin melkoinen taistelupari ja siinä nämä Jannet sitten lyövät kättä ja onnittelevat toisiaan. Janne Happonen ensimmäiseen varsinaiseen aikuisten arvokisaansa. Happosen pitäisi venyä nyt 21 parhaan joukkoon tässä karsinassa, tuosta 160 metriä vaadittaisiin ja siihen Happonen kyllä pystyy ja köykkäisesti nuorten maailmanmestari vuodelta 2002, jonka paras maailmankapsijoitus on Rukalta alkutalvesta, hän oli siellä 10 ja 9 kertaa maailmankapin pisteillä mies on ollut nyt toista kertaa hyppäämässä lentomäestä, ensimmäinen oli 3 vuotta sitten Planitsassa, mutta tuo ei 21-vuotiaasta Pujon hiihtoseuran hyppääjä haittaa 187 metriä ja sillä 5. sija ja näin kaikki suomalaiset ovat mukana. Ojennistosta. Sehän tuossa jo esitettiin, nyt tulee kuitenkin Janne Happonen ja näin Janne Happonen pääsee ensimmäisissä aikuisten arvokisoissa lentomäessä pamauttamaan siihen ihan hyvään paikkaan, mutta jotain pientä siitä jää kenties ainakin Nikusen mielestä uupumaan. Joka tapauksessa Martin Kohin 203 metriä on kyllä sellainen
sellainen pommi, ettei välttämättä Jannelta nyt sellaista ehkä odotettukaan. 184 metriä on kuitenkin hyppy, jolla mennään ihan hyvin asetelmiin. Mutta tasasta hyppäämistä Janne. Sehän tuossa jo esitettiin, nyt tulee kuitenkin Janne Happonen ja näin Janne Happonen pääsee ensimmäisissä aikuisten arvokisoissa Lentomäessä pamauttamaan siihen ihan hyvään paikkaan, mutta jotain pientä siitä jää kenties ainakin Nikusen mielestä uupumaan. Joka tapauksessa Martin Kohin 203 metrinen on kyllä sellainen pommi, ettei välttämättä Jannelta nyt sellaista ehkä odotettukaan. 184 metriä on kuitenkin hyppy, jolla mennään ihan hyvin asetelmiin. Mutta tasasta hyppäämistä. Lämpiön puolella tiukasti, kun Janne Happonen saa merkin. Tomi Nikunen ei ollut tyytyväinen tuohon rakoon, mihin hän joutui merkin antamaan. Siitä huolimatta Janne Happonen matkaan. Ja ensimmäisen kerroksen 184 metrinen, paraneeko se? Kyllä. Janne Happonen petraa koko ajan. Kyllä, hyvää työtä tekee Janne. On pikkuhiljaa hilautunut lähemmäs ja lähemmäs ihan kärkimittoja. Vieläkin ihan sama ongelma, että vieläkään ei kerkeä tekemään ihan ajalla tuota ponnistusta ja hiukan joutuu suoralla vartalolla kaatumaan tuonne päin suksea, mutta koko ajan hilautuu lähemmäs ja lähemmäs tuo ponnistuksen ajoitus. Enää ei todellakaan puhuta isoista asioista, että Janne pystyisi hätyttelemään aivan kärkeä. Janne Happonen 188 metriä jälleen parantaa ja toi. Janne Happonen suomalaista seuraavaksi vuorossa, ja kyllä suomalaisten panos on erinomaisen hyvä tällä hetkellä. Matti Hautamäki johtaa kilpailua, Henning Stensrud, Andreas Koffler seuraava perässä, mutta Tami Kiuru on heti neljäntenä. Minne sijoittuu sitten Janne Happonen, joka on ensimmäistä kertaa aikuisten arvokisoissa, ja kyllä Happonen tulee hienosti. Janne Happonen ilmoitti eilisen jälkeen olevansa varsin tyytyväinen esityksensä, ja tämän hypyn jälkeen voi pistää jo henkselit päälle. Ei paukutella vielä, mutta päälle pistetään. No ei vielä paukutella, mutta vielä yksi hyppy tuo samaa tahtiin, niin kyllä sitten on varaa jo vähän paukutellakin. Että kyllä minun mielestä Janne on täyttänyt paikkansa erinomaisen hienosti tässä kilpailussa ja jatkaa tasaisen varmaa työtä, ja 184,5 metrinen vie miehen tässä. Janne Happonen. Janne Happonen, joka on Janne Ahosta, joka hänen jälkeensä hyppää 2,5 pistettä perässä pronssiin matkaa ennen viimeistä hyppyä 24,3 pistettä. Ja hyvin näyttäisi Happonen sieltä tulevan, ja hyvin hän venyttää, hyvin venyttää. Ja nyt nähdään ensimmäinen tuuletus, kunnollinen tuuletus häneltä. Eli vaativa mies on Janne Happonen, kun puhutaan mäkihypystä. Se on hänen ammattinsa, sen ymmärtää. Hyvä Janne. On, mutta todella hieno suoritus nuorelta kaverilta. Kyllä nyt nähdään sitä Jannea parhaimmillaan. Tiedän sen, että mies tykkää ja nauttii lentämisestä. Ja nyt tähän paikkaan noin huima suoritus ja onnistuminen, niin nuorelta pojalta todella hieno esitys. Ja on todella mukava nähdä se, että Jannellakin... Suomi. Janne Happonen ensimmäinen hyppääjämme. 203,5 metriä on Happonen pystynyt urallaan hyppäämään. Tommi Nikunen, joka eilen sadatteli Janne Ahosen tuulirakoja. Suomi puolustaa joukkue hopeaa Planitzan MM-kisoista, nimenomaan Lentomäen joukkue hopeaa. Ja nyt siihen pitäisi Happosen lyödä hyvä liitti alkuun, ja hän lyö! Hieno alku suomalaisittain, aivan loistavaa! Tekee kyllä kylmän viileen suorituksen nuori kaveri. Jannella on ollut pitkään vaikeuksia nimenomaan kilpailuhyppäämisen kanssa, mutta nyt näyttää, mistä mies on tehty, ja tämä ei ole missään tapauksessa helppo paikka aloittaa, olla joukkueen ensimmäinen hyppääjä, koska totta kai joukkue toivoo hyvää alkua siihen, ja sellainen nyt Suomen joukkueelle tulee. Happosen Janne tekee kyllä miehen työn tässä ja täräyttää loistavan hypyn, ja kyllä Suomi on mukana kultakamppailussa tänään. Ehdottomasti, 194,5 metriä ensimmäisellä kierroksella, ja se oli loistava avaus tälle päivälle. Ja niinpä sitten täytyy toivoa, että aikuisten arvokisojen ensikertalainen Happosen Janne pystyy jatkamaan siitä, mihin ensimmäisellä kierroksella jäi Janne Happonen. Ja hyvä on venytys nytkin. Olisi saanut olla vähän pidempikin, mutta joka tapauksessa Happonen on tyytyväinen. Ja kyllä on todikin. Kyllä, se oli hyvä hyppy. Ei mitään. Kyllä teknisesti edelleen sitä hyvää hyppäämistä, mitä Happonen on esittänyt oikeastaan koko viikon vaihteen, mutta täällä alussa oli kyllä vaikea näköistä, ja siellä olot ei missään nimessä ollut parhaat mahdolliset. Joutuu pitkään odottamaan, että suksi nousee mukaan, mutta tässä nähdään, kuinka pitkälle Janne tuon hypyn vie. Siinä kyllä niin otetaan varmasti kaikki metrit, mitä on
saatavissa ja tekee sinne vielä kauniin alastulon. Mun mielestä Janne kyllä täytti paikkansa erinomaisen hienosti tänään. Taulu pystyssä, kun Miran Tepes on antanut merkin, että hyppääjä voi lähteä, ja niin Janne Happonen lähtee. Vain 90,5 metriä koekierroksella, mutta Happosen hypyt ovat olleet hyviä harjoituksissa. Tässä mennään 95 metrin viivalle, eli kyllä Happonen tällä ilman muuta huomiseen kilpailuun pääsee. Vaikka hieman takapakkia kuitenkin Happoselle tulee. Eilisiin suorituksiin 95,5 metriä kantaa Janne Happosen hyppy. Tässä vaiheessa 20, kun karsioista vielä 5 jäljellä. Näin Janne Happonen mukana huomisessa normaalia. Hänen paikallaan sitten Suurmäen kilpailussa Risto Jussilainen, mutta Happonen palaa paikalleen, koska Suomen joukkueessa Happonen on esittänyt hyviä hyppyjä niin Villingenissä kuin kulmissakin. Ja toivotaan, että tästä lähtee nyt sellainen loikka, jolla pystyttäisiin Itävallan perässä roikkumaan. Happonen tulee, mutta suurin piirtein samoille metreille kuin Björn Einar Rumören, joten Koffler oli tässä ryhmässä kyllä ylivoimainen. 122,5 metriä Janne Happoselle, metrin vähemmän kuin koekierroksella, ja silloin oltiin puomilla 12. Neljännelle tilalle 223,1 pistettä Janne Happoselle, Itävalta, Norja, Saksa ja Suomi. Ja tästä siirrymme sitten TV1. Janne Happoseltakin tarvitaan nyt 130 metrin tuntumaan oleva hyppy, ja Suomi pysyy kultakamppailussa mukana. Sieltä lähtee Happonen. Komeasti tulee Happonenkin, mutta tuleeko mittaa tarpeeksi? 125 metriä taitaa olla saavuttamaton kanta Janne Happoselta. 124 metriä, eli metri jäädään tuosta K-pisteen viivasta, joten 6 metriä hyvää sai Itävallan joukkue tässä, ja 1,8 pistettä on metrin arvo, joten Itävalta karkasi tässä vaiheessa aika sujuvaa johtoon, 721,3 pistettä ja Suomella 706,6. Janne Happonen, tämä oli ensimmäinen olympiamitali sinulle. Mitä fiilikset? No, fiilikset on vähän tällä hetkellä tyhjätöpäin, ihan onnellinen fiilis. Kyllä kun katselee tätä porukkaa, tässä vieressä on myös Tami Kiuru, niin yllättävän vakavia ilmeitä, vaikka olette juuri voittaneet olympiahoppeaa. Kuule, se on sellainen juttu, että moni ihminen maailmassa ei olympiahoppeaa koskaan voita. Niin, miten se nyt totta. Tietenkin lataus on aina kova, kun lähdetään kilpailemaan, ja kuitenkin aika tiukilla oli sitten toi kilpailu loppuun asti tosta kullasta myös. Mitäs Janne noin kokemuksena sanot tästä joukkuemäestä? No olihan tämä semmoinen iso askel, että tämmöiseen paikkaan pääsee hyppäämään, että kyllä se jännitti itseni ainakin aika lailla tuo suorittaminen tuolla mäessä tänään. No hyvinhän se meni, ja nyt olkaa hyvät, käykää hakemassa palkintomia. 27 pisteen päähän, 27,5 pisteen päähän Norjan joukkueesta neljännelle tilalle, eli kauas. Mitallista Saksan joukkue tänään jäi, ja Martin Schmidt hyppäsi todellakin toisella kierroksella lyhyimmän hypyn joukkueessa 18 metriä. Se oli ratkaiseva ase siihen, että Norja otti pronssia. Suomen joukkue oli tasainen. Jokainen mies piti paikkansa ilman muuta tässä kilpailussa. Paremmalle ei voinut mitään. Sen on Suomen joukkueenkin tunnustettava, mutta hopea on komea sijoitus. Mäkihyppy maailmassa, jossa siis kuten sanoin, että tällä hetkellä on 23-24 kansakuntaa, jotka aktiivisesti ovat mukana. Hollanti on ollut viime aikoina hieman hiipumaan päin, mutta ehkä sieltäkin vielä jossakin vaiheessa mäkihyppääjiä tulee.